Ihan tähän alkuun lyhyempi esitys siitä, vähän noin niin kuin orientaatioksi, että mistä kaikesta oikein sitten puhutaan, kun puhutaan tästä lapsia- ja perhepalveluohjelman tai tästä muutosohjelman kokonaisuudesta. Sehän on yksi näistä hallituksen monista kärkihankkeista ja yksi näistä viidestä hyvinvointiin ja terveyteen keskittyvästä kärkihankkeesta. Se kuuluu siis tämmöiseen isoon perheeseen. Ja sinänsä tämä ohjelma on varmasti yksi kaikkien aikojen suurimmista ohjelmista, joka on lasten, nuorten ja perheiden palveluja muuttamassa ja uudistamassa. Näin ainakin itse, itse ajattelen tällä, tällä, kokemuksella. Sehän ei ole vain sosiaali- ja terveysministeriön hanke, vaan se on, kattaa usean hallinnonalan, ja täällä on tietysti elävänä esimerkkinä meillä kohtaa opetus- ja kulttuuriministeriön edustaja, mutta myös oikeusministeriö, sisäministeriö, tässä on monta hallinnon alaa, alaa mukana. Ja sitten tässä ollaan niin tosi suurta muutosta tekemässä ja otetaan nyt huomioon tämä tuleva maakuntauudistus, soteuudistus ja kuntauudistus. koko ajan mielessä peilataan tämmöiseen isoon tulevaisuuteen niin hyvin, kuin sitä sitten pystymme ennakoimaan. Ja kuitenkin se rakentuu tehdylle työlle, mutta pyrkii tietenkin toimimaan sillä lailla mahdollisimman kustannusvaikuttavasti. Ja näitä, vielä otsikko siihen. Tämä kokonaisuus ei olisi kokonaisuus, ellei koko ajan muistettaisi näitä keskeisiä periaatteita, jotka on siis ihan läpäiseviä ja jotka ovat tärkeitä meidän kaikkien viedä eteenpäin. Ei vain niin, että ne on kirjattu jonnekin suunnitelman laitaan, vaan myös, että koko ajan mietimme, että mitä nämä käytännössä tarkoittavat, kuinka nämä konkretisoidaan. Siinähän on itse asiassa arvojenkin ja periaatteiden se ydin, että ne eivät ole vain pilven reunaa, vaan ne ovat myös käytännössä nähtävissä. Ja nämä ovat keskeiset, nämä lapsen oikeudet ja lapsen etu, joka pitää Sangen paljon oikeusajattelua sisällään, voimavarojen vahvistaminen, lapsia, perhelähtöisyys, jos sitä lähdemme avaamaan, mitä kaikkea se pitää sisällään, siellä tulevat tarpeet ja monet muut, perheiden monimuotoisuus, tässä meillä on paljon tekemistä ja kaiken kaikkiaan näihin liittyy sitten lasten, nuorten ja perheiden osallistuminen aikaisempaa paljon paljon vahvemmalla tavalla. Ja jos selvityksiin on uskominen, tässäkin meillä on paljon tekemistä. No, no Haluaisin ottaa nämä kaksi isoa muutoskokonaisuutta. Että lapsia ja perhepalvelujen muutosohjelmassa siinä uudistetaan toimintakulttuuria ja siinä uudistetaan kaikki lasten, nuorten ja perheiden palvelut. Tämä ei ole, ole vähän. Että tämä toimintakulttuuri uudistetaan lapsen oikeuksia ja tietoperustaisuutta vahvistavaksi. Ja tästähän aukeaa todella isot, isot, näkymät. Ja sitten tämä lasten, nuorten ja perheiden palvelujen uudistaminen. Että kaikki palvelut yhteensovitetaan lapsia ja nuori- ja perhelähtöiseksi kokonaisuudeksi. Ja keskeistä on koko ajan muistaa tässä idea. Painopistettä ollaan nyt siirtämässä varhaisempiin palveluihin korjaavista palveluista. Korjaavia palveluja tullaan toki aina tarvitsemaan, mutta jos me emme siirrä sitä varhaisempaan suuntaan, niin onhan se lasten, nuorten ja perheiden kannalta kestämätöntä. Ja tietenkin talousnäkökulma tässä on, on vahva. Ja Nämä kaksi seuraavaa, en ajatellut niitä tässä ottanaan, sieltä hankesuunnitelmasta koottu. Siellä on niin konkretisoitu ja nostettu näitä asioita eteen esiin, joita on tässä tietoperustassa ja joita on sitten tässä lapsia ja perhepalvelujen muuttamisessa. Ja tässä yhteydessä voin todeta, jos myöhemmin en muista, että hankesuunnitelma on toki se se on niin kuin se ylin asiakirja, niin kuin perusasiakirja tässä muutosohjelmassa. Et sitä on hyvä aina silloin tällöin katsastaa, että itsekin aina sieltä löytää, että kas niin, täällä tämä on näin sanottu ja tämäkin asia on täällä mukana. Ja tämän hankesuunnitelman pohjalta on nyt tehty sitten nämä projektisuunnitelmat tai toimeenpanosuunnitelmat, jotka nyt ovat valmistumassa, ja niiden pohjaltahan sitten jatkamme justiin täällä työpajassa, sanon nyt tässä muistaessa tämän. No sitten seuraava koskee näitä lapsia perhelähtöisiä palveluja, mutta emme, emme jää näihinkään. Tässä yhteydessä voitte sieltä sitten haluta sinne kerrata. Ja Tämmöinen kuva on STM-tiedotuksessa laadittu luonnehtimaan tätä palvelujen kokonaisuutta ja niiden yhteensovittamista. Yhteen on nämä matalan kynnyksen palvelut ja sitten nämä erityistason ja kaikkein vaativimmat palvelut. Ja sitten osa tätä kokonaisuutta. Tässähän tehdään kansallista muutostyötä, mutta hyvin keskeistä on tämä maakuntatasolla tehtävä muutostyö. Ja tässä on ne keskeiset asiat, joita maakunnassa on suunniteltu tarvittavan, että tämä muutostyö lähtee eteenpäin. Jokaisessa maakunnassa on oltava laperyhmä, ja siihen on jo niin kuin sanottu, keitä, keiden kaikkien edustus siinä pitää olla. Että tämmöinen laperyhmähän on vallan mainio väline tässä sillottamaan tätä, tätä kehitysvaihetta ja muutosvaihetta, sinne, sinne sote-uudistuksen vaiheeseen. Sen lisäksi jokaisessa kunnassa läperyhmä tämä on, tämä on tavoite. Aatelkaa, mikä, mikä verkosto lasten nuorten ja perheiden asialla, jos tämmöinen, sanotaan nyt organisaatio tai verkosto saadaan aikaiseksi. No Sitten tiedätte, että nämä muutosagentit, heitä ollaan rekrytoimassa jokaiseen maakuntaan. Ja ainakin viime viikolla meillä oli tullut jo ainakin kahdeksasta maakunnan alueelta tämä, tämä hakemus. Tähän on 100 prosentin valtionavustusta, että tämän sitten saavat maakunnat käyttöönsä tukemaan sitä uudistusta maakunnan alueella. Ja näitä muutosagentteja sitten koulutetaan. No, valtion ovat tällä hetkellä ajankohtainen asia. Hakukuulutushan on ollut tai julistus löytyy sieltä Lapin sivuilta verkosta. Ja se Näiden hakemusten jättöaikahan päättyy sitten marraskuun alussa. Ja tässä yhteydessä on hyvä todeta, että tämä ohjelma eroaa melko lailla kasteesta, jossa oli huomattavasti enemmän vapausasteita. Tässä ohjelmassa toimeenpannaan tätä LAPE-hankesuunnitelmaa, jota sitten on konkretisoitu näihin toimeenpanosuunnitelmiin ja jota edelleen konkretisoidaan näissä, näissä työpajoissa. Ja tässä mennään hyvin niin kuin kattavalla linjalla, että tässä pitää osallistua kaikkien tai lähes kaikkien kuntien maakunnan alueelta. Ja täytyy toimeenpanna kaikki nämä toimenpiteet ja tehtävät. Että tämä on tämmöinen iso, iso asia. Ja sitten tätä maakunnallista kehittämiskokonaisuutta nyt on ohjattu tämän kuvion avulla. Ja tässä toki ei ole sitten kaikki, niin kuin viittasinkin, että on paljon semmoista kansallista kehittämistyötä. Mutta kuitenkin yksi iso kokonaisuus on tämä toimintakulttuurin muutos, jossa on sitten omat suunnitelmat, oma työpajakokonaisuus, joka vielä lähtee vielä varsinaiseen käyntiin vuodenvaihteen jälkeen. Mutta sitten nämä, tämä palveluja koskeva kokonaisuus, että meillä on tämä matalan kynnyksen palveluiden verkostointi, jossa työpajassa tänään täällä olemme, jos on tämän perhekeskustoimintamallin kehittäminen ja toisena sitten tämä varhaiskastuskoulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena. Et nämä ovat sellaisia niin ensimmäisiä kosketuksia yleensä niin palvelujärjestelmään ja näissä on kyse universaaleista palveluista, mutta myös varhaisesta hoidosta ja, ja tuesta. Ja sen lisäksi sitten tämä erityis- ja vaativimman tason palveluiden kokonaisuus, jossa siis kehitetään, mä käytän nyt nykyisiä termiä, nykyistä erikoissairaanhoitoa, nykyistä lastensuojelua, mutta sitten vielä kehitetään nämä, nämä vaativimman tason palvelut niitä lapsia ja nuoria varten, joilla on, joilla on kaikkein niin vaikein tilanne ja oireet, jossa sitten yhdistetään monen, monen tason ja tahon asiantuntemusta. Ja niistähän on kutsuttu tämmöiseksi vaativimman tason osaamisia tukikeskuksiksi. Tämä on nyt se, joka suuntaa tätä, tätä maakunnallista kehittämistyötä että semmoinen kehys tälle kokonaisuudelle. Ja tässä vaan sitten lopuksi joitakin aikatauluja, mainitsinkin nämä valtionavustusten haut. Tämmöiset verkkoklinikathan on ollut menossa tähän hakijoiden Tueksi. Tänään on sitten neljästä viiteen viimeinen tämmöinen verkkoklinikka. Työpajat käynnistyneet, kuten tiedämme, ja siellä nyt, täällä nyt olemme. Ja sitten lasten ja nuorten palvelu, näitä palautteita on otettu huomioon. Et niitä on sekä lastensuojelun puolelta että koulun ja opiskeluhuollon kehittämisestä. Tieteellinen neuvonantaja on, aset, on a, aloittanut työnsä ja se muun muassa miettii tätä yhteistä tätä lapsi, lapsi ja nuori käsitystä, että miten meillä olisi riittävän yhtenäinen käsitys siitä itse asiassa ihan keskeisestä asiasta. Ja sitten nämä maakunnan muutostyön, tuossa jo mainitsinkin, ja tämä valtioneuvoston tuleva linjaus on sitten tarkoitettu tuossa muistuttamaan siitä, että tämän työn on tarkoitus jatkua, että tämä ei ole muutaman vuoden ohi menevä hanke, vaan tässähän pyritään tekemään pysyvää muutosta. Ja sitten sitten vaan näitä täältä hanke, hankesivuilta saatte sitten lisää tietoa. Ja todella nämä viimeisetkin toimeenpanosuunnitelmat, niin niiden pitäisi sitten tällä viikolla olla sieltä verkosta saatavissa.